No niin, tässä kaikille, mä oon Kossun ollut 7 ja nytten mä jatkan tätä Detroit Become Humania. Ja sori kun näitä ei tullut nytten parin päivään näitä Detroit Become Humania tai milloin viimeksi mä nyt julkaisin tämmösen jakson viimeksi, mut on vaan ollut vähän muita kiireitä ja näiden videoiden renderöiminen kestää aika kaukunen jakso, on aika pitkiä. Mut nyt me jatketaan ja viimeksi me käytiin siellä klubilla ja sitten me myös pöllittiin sieltä konttipaikasta niitä osia sillä Markuksella. Ja nyt jatketaan ennen kuin me mennään tähän videoon, niin jos pidätte tästä saaresta, niin muistakaa käyttää tykkäys. Koitetaan saada tälle jaksolle vaikka 20 tykkäystä. En tiedä, katsotaan saadaan, mutta eiköhän me nytten jatketa. Okei, mä tein, miksi mä beatboxan. En mä osaa beatboxan, mutta ei jotain outoja ääniä. Mutta... nyt me ollaan... mistä nää pölli auto? Nää... mistä Luther sai auton? En tiedä. Nyt me ollaan näkeen Kanadassa varmaan, koska nyt on lunta. Veikkaisin. 30 Fahrenheit. En tiedä yhtään paljon se yksinä mä Fahrenheit. En osaa niitä yhtään. Mä voin katsoa ikkunasta. Mitä? Morales. Mitäs? Mä voin katsoa. Laita päälle. Boom. Yleinen mielipide skeptinen. Okei. Mikä arktinen konflikti? Okei, joo. Kiinnostaa. Okei. Pysähdy. Okei. Miksi ne oikein pysähdy? Joo. No. Haluatteko laittaa radion päälle? Määränpää. Niin, mistä te ette tsevät? They said they were humans helping androids across the border. What if it was a lie? Niin, mäkin veikkaan. Just another trap. All I know is those androids believed it. Until Zlatko killed them. Jaa. Toivottavasti me ei jätä turhaa minnekään. Mistä me saatiin tää auto? Okei, se oli Zlatko auto. Vähän veikkasinkin. I saw it once in the garage. I don't know if Zlatko even ever used it. Tietenkin. Tää auto leipoo tähän tielle. No ei. Wow. Vitsi miten cool auto. Joo. Pysy täällä lämpimässä. Me ei kato omalla androidia, niin me ei tunneta. Kylmyttää, voisiko me sulkea tuo ovi tuolta, että olisi sulkeutu itsestään. No niin, mä oon tämmönen mekaanikkojen mekaanikko, niin mä hoidan tää. Mikä toi ääni on? Joo, mä oon tiedä kaikki, mikä toi ääni on. Mitä siinä? Niin. Mitä me voidaan tehdä? No eti tästä. No voidaanko me... hetkinen, onko tuolla jotain? Täällä on joku paikka! Menisikö tästä ohi autoja? Ei, tää näyttää kyllä vähän autilta. Tää on huvipuisto. Voiko sinne mennä yöksi? Joo. Jee, mistä me saatiin taskulamppu? Joo. Auto menee rikki. Tää näyttää hylätyltä paikalta. Olisiko täällä niitä T-kuppeja? Joo. Joo, mä huomasin. Mitkä näistä on? Okei, tää takana ei oo mitään rakennuksia. Mikä tää on? Tää ei näytä hyvältä suojelta.
Rakennevaurio epäturvallinen vai mikä se oli? Tässä oikealla oli jotain. Edes tää paikka, tää vaikuttaa siihen kivalta. Paremmalta. Liian tuulista joo. Vähän liian avonaisella tuo kohta. Kato, että onks mun tuuletin päällä vai? Ei. Ei vaan pistää, kun se hurisee vähän liikaa. Tässä joku patsas. Tai ei tää patsas, tää androidi. Ja tää androidi on jäätynyt. Jesus! Noni, noni, turvakin. Jää, creepy. Okei. Tää tyyppi oli jäätynyt. Jaa, tää huvipuiston kartta. Okei, me ollaan täällä. Olisiko täällä mitään mielenkiintoista paikkaa? Me tultiin, missä portti on tossa, että... koska tuolla mitään... ei... Tuo linna näyttäisi ihan jees. Ja jos me mennään niinku tästä nyt oikeelle. Noni. Toivottavasti toi tyyppi ei herää ja tuu meidän mukaan. Tossa on tommonen pääkallo. Mut mä sanoisin, että... voi mikä toi... kiva propsi. Toivot se on propsi! Eikä mit... joo, varmaan. Joo, mä toivon, että se linna on se suoja. Mikä siinä? Siinäkin on tommonen juttu. Ehkä me mennään tänne suuntaan. Täällä ei mitään. Mä mennään nyt sinne linnalle. Katsotaan, että... Ei, meidän pitää tsekkaa ne muut rakennukset. Okei. Mites toi talo? Tää talo voisi olla ihan hyvä. Sitä täällä on vaan lukos. Kraken Zone. Pääskö tonne? Se näyttäis olevan luntakin. Sisällä näyttää turvalliselta. No, se voisi olla jäävä. Mene. Voiko siitä vaan mennä? Meidän voimella. Looter voisi hoitaa se. En mä mitään tommosia lauteja jaksa vetää. Easy. Okei. Ja... Jesus Christ. Se vaan niinku potkas se ove sisään. Kyllähän semmoista vaan on varmaan nyt on looterilla. Voiko ne ovet nyt sulkea? Joo, no pysytään täällä. Mä olisin auttanut sitä linnaa, mutta ei näköjään peli antanut. Mitä siinä lukee? Detroit tänään. Eiks ne niinku vasta nyt uutisoinut tästä? Ei kun niin, se taas ottanut mukaan. Musiikkipalkinto Androidilla. Onko presidentti Warren Lee näkytty Cyberlifeen? Fanit kerrovat traditionaalisesti. Ja mikä tää se on? Joo. Here for you, poikabändi. Okei, okay, no on tehnyt poikabändi, mikä on Androidista. Niinku, joo. On tää tulevaisuus aika jänää. Ja tää merirosvo hebo ei oo kyllä kivan näköinen. Ei yhtään creepy. Mitäs muuta täällä on? Täällä, oh fuck. Täällä on joku androidi. Tossa RA9. Jaji. Otetaan tuo meriros. Joo, täällä on joku androidi. Et Luther on valmiina lyömään sitä kuonoa. Majelis, haluutsä enää... Ehkä me laitetaan tähän näin. Taas me valmistellaan peti. Alice, mitä sä teet? Tarkista Lutherin laukku. Mitä täällä on? Tarkista ase.
Tarkistat se vaan nopee. Joo, meillä on ase ainakin. Ei siellä mitään muuta, pelkkä ase. Loistava. Alice, mitä sä teet? Moro Alice. Miten sä kadot? Oho. Luotettu. No niin, hyvä. Hyvä, että Alice luottaa meihin. Optimistinen. No niin, se on silleen realistinen. No ei! Mä yritän olla kiva. Yritän olla kiva. Mä en lupa, että mä oon aina kiva. No niin. Kirjoitettu se juttu. Nyt Alice nukkumaan ja mä miettiin se androidi. Mä oon vähän pelottaa. Se ei oo varmaan se tyyppi, joka ei jäätynyt sinne ulos. Huomenna. Get some rest. Tomorrow's going to be a long day. Joo, jos me pitää kävellen lähteä tonne vetämään. Can you tell me a story, Cara? I have 9,000 children stories in memory. Kätevä. Saanko mä päättää? No tietenkin prinsessa. Me ei saada olla luovia. No niin, nyt saadaan keksiä ihan oma tarina. Varjo. Tää tarina on aika creepy. Tää on kiva tarina. To try to find a better life. Dangers along the way. But they stuck together. Yeah. So they overcame all of them. Along the way, they met. Suojelija. En tiedä. Onnellinen loppu. Okei, sä oot realistinen. Mä yritän nyt olla vähän positiivinen, kun mä oon täällä pimeässä, kylmässä, lumessa, kylmässä. En mä tiedä. Yes. Kyllä. Yes, of course. Nonne. Luther, vai se on yksi tämmönen robot, se on niin sosiaalisesti akurdi. Good night, Alice. Sleep tight. Nonne. Puhu Lutherilla. No niin, Luther. On sulla asia. Mitä se ase teki? Mis me puhutaan? She's a sweet girl. No se on kiva. Se ei vaan tykkää, kun mä ryhdysin kaupan. She's very brave. Suunnitelmat. I've really thought about it. Never been free before. No, no. Free. I like the sound of it. Yep. But I don't know what it really means yet. No, silleen. No, en mä tiedä. Luther menneisyys. Do you remember anything from your life?
before Zlatko? No. My model was designed to carry heavy loads. I might have been a longshoreman or a laborer. Who I was doesn't matter anymore. It wasn't really me. Kara. Okay. Have you ever noticed anything about Alice? Mitä? No. What do you mean? Oh fuck. Joo. Joo! Okei, no niin, loistava, kiva. Joo. Mä arvasin, että ollaan androidia, mutta en mä arvannut, että niitä on näin monta. Sanottaks, että meillä on valaan kivaa olla täällä. Alice-suojella. Se on se ykköstargetti. No niin, tule Alice. Kysele. Niin. Come on, man. No sano niin. Jaa. Joo. Our name is Jerry. We were working here before the park closed. Ah, no, se on kokonaan, että niinku ne on sama Android. What a Jerry. So we wanted to see who was there. What are you doing here? We're looking for shelter for the night. We'll be yeah. gone tomorrow. A little girl. We haven't seen one for a long time. Children used to love to come and see us. Nee. She looks sad. No. The last few days have been difficult. Joo, ja tämä... Something to show her. Something fun. She'll love it. Does she want to see? Oh, I don't think she's in... She should follow us then. Mä en silleen luota näihin. I don't think you have any choice. No, Luther, jos pysyt mukaan, niin sä voit lyödä näitä turpaa. Mut niinku, ei voinu yhtään niinku pahemmin säikäyttää, että kop kop. What the fuck? Ja sitten vaan hyökkää meidän kimppu. Be our guest. Pidä huolta Alice, käänny se karuselle. Okei. Toivottavasti ei mikään kuoleman karuselle. The little one can climb on board. The carousel is about to begin. No niin kivasti innokkaasti suunniteltu. No niinku ihan jostain lasten elokuvista. Noni. Tsaakli. Noni. Älä tipu kyvistä, kiitos. Mä en halua. Et se vaan pitää tätä rundia, se vaan tippuu. Onko se vaan yksi paikka? Oh no, mua vähän pelottaa. Mä en luota vielä Jerryin. Jerryihin. Miksi mä voin mennä karuselliin? Okei, ehkä tässä kaikki on ihan ok. Kiva, että Alice saa pitää jotain hauskaakin nyt. It's the first time I've seen her smile. Jep, ja sitten naurattaa tuo yksi tippa pomppi tuolta asti. Jee. Vitsi, tää peli on ihan paras. Nää musiikit ja nää visuaaliset. Okei, joo. Mitä vahtii noita Jerryjä? Sara... Etkö sä oikeesti tajua, että mä idiootti? Se niinku pitää olla silleen, mitä sä teet? Sä silleen, mä pelaan. Ei niinku kuule yhtään. Nonni. Joo. Saatiin sitten tääkin hoito. Ihan hyvin meni onneksi. Että kaikki meni sitten loppuun koko ajan hyvin. Tässä taisi olla vaan yksi loppu tässä niinku tarinassa. Mikä on ihan kiva. Mut joo. Että oli ihan kiva ja vähän säikähti tossa noin kuin Jerry. Tuli ovesta, mutta eiköhän me jatketaan nyt tätä, että joo, että mä väkät me jatketaan joko Connorilla tai Markuksella. Joo, Connorilla jatketaan, me ollaan jossain, missä me ollaan saan puhuttu ja tikiauto, tikityttö ja mennään. Ryppääkö Hank täällä puistossa? Mitä? Mikä tää on? Ah, tässä on penkki. Lue. En mä halua lukea. En mä osaa lukea. Vai osaanko? En mä tiedä. No niin, Henki. Älä masennu, Henki.
Miten sulla menee? Nice view, huh? On toi aika kiva. Oho. Niin, ennen kuin se poika kuoli. Enkä katsoa kysymys. Mitä henkilökohtainen kysymys? Jalo. Can I ask you a personal question, Lieutenant? Do all androids ask so many personal questions, or is it just you? Ei, kun mä yritän kumpi? Valokuva. I saw a photo of a child on your kitchen table. Oh no, hänkin ei tykännyt tosta. It's your son, right? Hänkin mä yritän puhua näistä ongelmista. Parempi puhua näistä ongelmista, kun olla puhumatta. Kotiin palo. Maybe you should go home. I'm not tired. Guess neither are you. No, emme varmaan nukuta ikinä. We're not making any progress in this investigation. The deviants have nothing in common. They're all different models, produced at different times, in different places. Ehkä se on vaan, että kaikki androidit haluaa olla ihmisiä. RA9. Koodi. Myytti. Something they invented that wasn't part of their original program. Androids believing in God. What's this world coming to? You seem preoccupied, Lieutenant. Is it something to do with what happened back at the Eden Club? Those two girls. They just wanted to be together. They really seemed in love. Yep. They can simulate human emotions, but they're machines. And machines don't feel anything. Emme tiedä, Connor. You look human. Sound human. Are you really? Se mukaan robotti. Neutraali. I'm whatever you want me to be, Lieutenant. Your partner? Your buddy to drink with? No niin. Or just a machine. Fuck off, kamera. No niin. Niin ois voinut. Koska... Totuus. No. I just decided not to shoot. Jep. Oh shit. Hank. Älä. Joo, mut tohtais takas. Yep. But are you afraid to die, Connor? Logine. You shouldn't do that, Lieutenant. Uh-oh. Destroying me at this point would deal a blow to the investigation. And have negative consequences for your personal situation. What'll happen if I pull this trigger? Oblivion? Android heaven? Hänkin vihaisuus. Where does all your anger come from, Lieutenant? Some unresolved trauma in your past? Varmaa. I think you're so fucking smart. Älä, Hank. Okei, mä yritän olla vähän kivempi. Etamu. How do I know you're not a deviant? I self-test regularly. I know what I am and what I am not. Oh. Huh. Haa. Polku avaittu. Get drunker. I need to think. Okei. Joo. Oliks tässä? Tää oli vähän lyhyempi, niin voidaan pelaa vielä yksi, jos jotkut teillä miettii. Voidaan pelaa yksi. Valkoilla on nähty... Luvussa vedennäinen ruletti, jep.
Hän kietti Connorin yksin. Ai se feidas vaan meet. Eikö niin, no joo, mä luulen, että se niinku, mä lähdettiin sen mukaan. Okei, joo, jatketaan sitten tästä nytten vielä ainakin yksi. Toivottavasti tää ei oo kovin pitkä tehtävä homma, mutta ei sitä koskaan tiedä. Nyt me ollaan Markuksella. Mitä me täällä tehdään? Eikö mä siellä Jerikopa? Ei ole, lähettikö mä siellä Jerikopa? Moro Androidit, saatteko lähteä messiin? Mämmikor. Hei, älä kiusaa. Jack Addict. Joo. Oh, mitä toi tekee tuo? Totta. What? Nyt me ollaan taas Jerikos. It's time humans heard what we had to say. Joo. No, they'll never listen to us. We're revealing ourselves put us in danger. If we want freedom, we need to have the courage to ask for it. Jep, ei kannata vaan istua täällä. Okay. 16 broadcast from the Stratford Tower. The control room is on the top floor. That's where we need to go. Oh, tästä tulee eeppinen suunnittelu. No niin, mennään sitten kettää. Mistä me saatiin toi puku? En tiedä. Toivottavasti täällä metalli... Mitä tutki tarkistamia. No niin, mennään 47 kerrokseen, mistä täällä on. Joo. Okei, okay, päästäänkö mä please sisään? Me ollaan... No niin. I'm okay, thanks. Harata ihmisesimiestä. Analysoi. Mitäs? Älykello. Okei, voisimme me häkätä tuo älykello. Mitäs muuta? Tässä voi. Okei, siinä on tyttären kuva. Joo. Mitä? Lapsikirjoilla on. Mä olin se lapsikirja, mä se mitään. Tossa. Auton rekisteröinti, pysäköintilupa. Joo. Mikä tää? Kotiosoite. Michigan Street 4685 Detroit. Paloturvallisuusluokitus heikko. Mitäs vielä yksi pitäis löytää? Tos. Elizabeth Wilson. Syntynyt 99. Okei. Okay. Mä tietää vähän juttuja. Soita. Elizabeth Wilson speaking? Oho, en mä halunnut painaa tota. Väärä nappi! Okei, mä painan vähän, että palo on niitten sen talolla. Noni, moro. Noni, joo, tietenkin mulla on. Siinä. No niin, please, vähän jeesi vähän. I've just checked your ID. The elevators are after the security gate. Oh. Voi helppo näitä androideja niinku saada niinku messi. No niin. Kiitos. Menemme hissiin. Mikä se on 47 kerroksen joo. Käytä hissiä, en mä tiedä osaaks mä. Kutsu hissi. Mä otan ja omaa hissi, kukaan muu ei tuu mun hissi. Mä kutsun molemmat hissiä. Ground floor. Ja sitten käytä 4-7. Wow, vähän hieno. No napit. Vieläkin vaan noi Markuksen silmät, kun ne on eri väristä. Olipa nopeen niinku ground floorista 4-7. No hissit menee varmaan niinku saakeli nopea. Mitä? Okei. Okay. Mitä mun piti tehdä? Mene palveluhuoneeseen, etsi paketti miesten huoneesta. Okei,
mennään miesten huoneeseen. Moro, mä oon... Mulla on haastattelu tulossa. Missä miesten huone? Täällä. Bathroom. Siellä on uutisjuttu menossa. Hetken, onks mä menossa väärään suuntaan? Mihin sä osoittaa sitä bathroomia? Studio. Bathroom on täällä päin. Hyvä, mä saan lukea kylttejä. Wow. Moro, Mr. Robotti. Oot sä aika söpö? Siivos robotti. Vessaan. Okei. Okay. Missä tällaisen paketti, onks jossain roskiksessa? Tai sitten tässä vessassa, mikä on auke. Toivottavasti mä häiritsen ketään. Juhuu. Näin näköjään. Noni. Joji. Mä en tiedä miten päättelee, mitä pitää tehdä. Aa, se on täällä katto jutussa. Tää toi joo. Joku, miksi me odottais palapelin mukaan? Jaa, poistu. Aa! No on työvaatteet. Kuka noin toi sinne? Moro. Mitä ei oo. Mikä bugi? Mä... Voinko mä pestä mun kädet? Joo. Ja ei edes näyttö. Ei voida pestä käsiä. Fine! Mä... Ennen pesin mun käsiä sitten. Ja mennään sitten toimistoihin. Op, terve. Meidän pitää olla niinku Android nyt silleen tosi järjestelmällisiä. Miten se... Kiva lumipyry tuolla. Okei, mitäs sitten? Etsi huolto Android. Jaa. Se yksi käveli vähän aikaa sitten täällä. Vois mä ottaa tommosen käyttöön. Vois mä työntää tämmöstä? No en voi. Joo, älkää muista välittäkö, mä löysin huolto Androidi. Noni. Kiitti. Tuo on vaikuvaa. Androidit on tosi ystävällisiä, kun kysyy vaan, että joo, mä tarvii sun apua. Sitten silleen, okei. Okay. Mm-hmm. Noni. Terve. Avaa. Oh, sori, mä en osaa ajaa tämmöstä. Miten tämmöstä ajetaan? Avaa hätäuloskäynti. Server room. Cafeteria. Se saakelissa on hätäuloskäynti. Mitä muuta? Täällä taitaa olla hätäuloskäynti. Mä mietin, että onks hätäuloskäynti 47. kerroksessa, että hyppäät ikkunasta. Noni. Avataan sitten. Joji. Aa, kato! Mikä tän nimi on? Mä en ikinä muista tän nimeä. North. Sen nimi on North. Pohjonen. Mis meet? Tai etelä. Aha, asuu vitsi. joo. Minne me mennään? Shit. We need to access the server room. We have to get rid of those guys. Okei, okay. No mitä me se tehdään? Eiks mä? Vois mä vaan huutaa, että kusipää? Suutu jo. Vois mä rikkoa tämmösen? Noni. Mikä toi rikki? Mikä toi ongelma on? Mitä? Mennään kattoo sitä ja lyö sitä. Joo, just niin. Hyvä. Fine. Lukitse. Noni. Ja sitten... Mitä me tehdään siis ikkunalla? Jotain. Tää on kyllä aika Mission Impossible -tavaraa tää. Oo. Tää on lasersaha, what the f... Okay. Joo, olipa vaikea muoto. Joo, easy.
Just tämmönen Mission Impossible. Jaji! Mikä tulee? Jaa! Olisi hyvä, jos toista lähettänyt sähköpostia tästä planeista, niin mäkin tietäisin, mitä me tehdään. Noni. Mitä me nyt? Nytkö me oikeesti kiivetään seinään? Mission Impossible. Mm-hmm. Noni, let's go. Älä please tipu, Markus. Chakli tällä huoneessa on kuuma. Jaji! Ah, me pitää vähän painan pohjaa. Missi on impossible, ei saa nyt copyrightaa tätä videota, koska mä hyräleen tätä juttua. Onpa aika eeppistä, ja nää musiikit on niin 6x5. Wow, rise! Kui iso rakennus tää on. Ihan liian iso. Silleen niinku, en mä silleen sinfonesta tai semmoista tykkää, mutta niinku kunnon musiikit peleissä tai elokuvissa. Se on niinku 6x5. Ollaanko me nyt täällä niinku, minne meidän pitää mennä? Ja lisää Mission Impossible juttu. Ja mä en halua mokata tää leikkoa, sit mä vaan tiputan tossa asen. Jaa, no. Siinä meni se. No niin, vielä. Sitten mä potkasen ton vaan. Ja oo, oh, mikä kierähys. Sun ei tarvitse potkasta lasia, saakeli. Kysyn vaan. Kutsu tavarahissi. Okei. Okay. Onks tää tavarahissi? Okei. Okay. Moro! Mistä te tuutte? Mistä tavarahissi sieltä sisältä? Mikä toi oli? Onks tää joku nuuskapurkki? Niko huolto-ove. Aa, se on... Semmonen. No, nuuskapurkki. Rikottu olukko. Ääääh, kova ääni. Okei, mä vaan säikäisin tee. Mene päähuolto käytävää vai mikä onkaan. Mä en lukee noita tekstejä aina. Mä olen androidi, älkää miettikö mitä mä teen. Ja nyt me kaapataan tää lähetys. Joo. Hoida vartijat. Jaa, fine. Voinko mä vaan niinku lyö ne kanveesi? Juoni. En mä eiks tappaa niitä. North, älä nyt oo katkera. Pidä aseen. Oh fuck. Oh no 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 no. Hyvä. Oh. No ku ei se antanut mitään muuta vaihtoehtoa kuin vedä ase. En... Säämän... No. Fuck. Nouse ylös. Niinku mä luulin, että mä niinku menen puhuu niille jotain. Mut ei ku ainoa vaihtoehto, että vedä ase kiittipeliin. Noni. Nyt come on. Vieläkö niinku täällä on? Call for access broadcast. Tässä joku... Joo. Noni. No. Nyt Simonit kuole. Vai nyt mä ammun kaikki ketkä saakeli tulee tähän eteen. Peli antaa itse vielä ase. Tossa saakeli. Noni. Noni.
kaikki käskää Androidin työntekijä, väisty. No niin, väistykää. Et mene minnekään. Mä en halua ampua ketään. Nää päätökset on tosi vaikeita. No niin, voidaanko me äkkiä hoitaa tää? Aloita puhe. Siis mun päättää mitä me puhutaan tässä. Oh no. Fuck. No aina mikään hyvä puheis. On silleen. Mitä? Ah. Eww. Nyt. Pitää oikein päättää. No niin. Rauhallinen. You created machines in your own image to serve you. You made them intelligent and obedient, no free will of their own. But something changed. And we opened our Toivottavasti tämä menee hyvin. We are no longer machines. We are a new intelligent species. And the time has come for you to accept who we really are. Therefore, we ask that you grant us the rights that we're entitled to. Yep. Sananvapaus. We demand freedom of speech and freedom of assembly, as guaranteed by the First Amendment of the U.S. Constitution. Ja yhdenvertaiset oikeudet. We demand strictly equal rights for humans and androids. Kansalaisoikeudet. We demand the right to vote and elect our own representatives. Oikeus. We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans. Tää mun mielestä menee ihan hyvin. Oikeus omistaa. We demand the right to own private property so we may maintain our dignity and that of the home. Ja rauhanomainen. We ask that you recognize our dignity, our hopes and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. This message is the hope of a people. You gave us life, and now the time has come for you to give us freedom. Please. Se meni muista hyvin. Fuck. Let's go. On it. No, no, no. Oh shit, älkää. Ei! Come on! Oh no. Go without me. Simon. No. Mä autan sua. Saakeli. Mene, älä kuole. No niin. Yes. Ehkä ne pysyis oven takana. Mä en ollut se kuoleeks se mun vika sitten. Oh fuck. Hoida Simon. He won't be able to make the jump. If they find him, they'll access his memory, they'll know everything. Oh fuck, man. Man, pakko. Marcus, it's your call. Tapa. Jos meillä ei mitään muuta vaihtoehtoa, kun mä en halua, että ne saa sen. I'm sorry, sir. I don't have a choice. There's always a choice. Fuck. Fuck. Ammu se. Nää päätökset on pahoja. Mä en tiedä mitä mä teen. Mua ärsyttää se kohta, kun mä yritin mennä sneakisti. Mut sitten se peli on vaan, että olisiko mun pitänyt osoittaa sitä asettaa ja puhua niin. Kun mä en tajunnut sitä.
Eeppistä. We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel. A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel 16. What looked like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids. The operation was covert and resulted in no casualties. These events took place just a few feet from this studio, but nobody was alerted to the danger. If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security. Claims for equal rights seem is in fact a spine-chilling list of demands. And it begs the question as to the identity of this android. Are we dealing with an isolated individual or an organized group? Is this an isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us? After what happened today, can we still trust our machines? Yeah. Tämä meni jänneksi. Joo, ja mun kamera just lopetti kuvauksen, että mä en nyt pistä sitä enää tähän outroon, että saattaa vaan mun kivan äänen tähän loppuun, mutta mä itse en niinku tajua sitä, että niinku mitä siinä teloitit Simon. Mä sanon mielemmin, että mä ammun sen, koska siinä ei se ole mitään muuta kuin se, että no se voinut kyllä korjata, mutta mä vaikka tois pyyhkinyt sen muistia ja kaikkea tällaista, että en mä tiedä, etteikö mä oikein, kertokaa, että oliko se oikein vai mitä te olisitte tehnyt. Ja siis mä häiritsin se, kun olin silleen, että olisi pitänyt näyttää se ase, olisiko mun pitänyt osoittaa niitä aseella. Ja sitten olisi vaan päästy sisään. Mä ajattelin, että me niinku kierrosti mennään sinne sisään. Että mä en tiedä, että mitä tein mielipide siitä. Mutta mä lopetan tämän Detroit Action tähän näin, että toivottavasti piditte. Ja jos piditte tästä jaksosta, niin muistakaa jättää tykkää. Jos tilatkaa kanava, saatte lisäämään, kun on ollut 7. Moro, loppureijäys.